Kiitos haasteesta, Ella ja Depsu. Otan tämän ilomielin vastaan, vaikka inhoankin raakoja kananmunia. Älkää sitten naurakas, mä oksennan tän. Mä en oo ikinä ennen tehnyt tätä. Oho. Siinä todisti, että se varmasti on siellä. Olipa hyvää. Ja jotta tää ei menisi yksipuoliseksi, niin mä tietenkin heitän tässä samalla teille vastahaasteen. Eli ottakaa 2 tämmöstä pientä valkosipulin kynttää. Pistäkää suuhun ja syökää, eikä mitään nielemistä, vaan pureskelette sitä seuraavat 2 minuuttia. Ei yhtään tunnu pahalta. Hyvä. Nyt vähän polttaa. Okei, mä vähän kevennän tätä. Nyt saan vielä. No niin, ja ootte sitten mulle 10 € velkaa, jos ette tee 24 tunnin kuluessa se. Kiitos.